the käsi. We have no power steering. We have no power steering after 13 kilometers of pace. What's wrong? No guess. No power steering. And we have two long stages to go. I'm fed up with this car. Tänä päivänä ei enää voisi sanoa noin. Mähän nyt vaan päästin ulos sen, mikä oli fiilis, että harmitti niin pirusti, niin sanoin suoraan, eikä peitellyt yhtään mitään. Mun mielestä se oli vaan mun tyyli, mutta ymmärrän hyvin, että se ei ole auton markkinoinnin kannalta kovin hyvä, jos sanoo, että I hate this car. Se ei ole kovin hyvä markkinointi.